Ruotsin korkea rannikko ja Suomen merenkurkun saaristo sijaitsevat Pohjanlahdessa Itämeren pohjoisosassa. Täällä ovat nähtävissä meneillään oleva maan kohoaminen sekä mannerjäätikön jälkeensä jättämät muodostumat ja tunnusomaiset geologiset piirteet. Korkea rannikko ja merenkurkun saaristo muodostavat yhdessä Unescon maailmanperintökomitean valitseman luontokohteen. Maailmanperintökohde on paikka, kohde tai laajahko alue, joka ainutlaatuisella tavalla kertoo maan ja ihmisen historiasta. Korkea rannikko ja merenkurkun saaristo muodostavat kokonaisuuden, missä mannerjään etenemisen jäljet ja maan kohoaminen ovat selvimmin havaittavissa. Maailmanperintö on osa ihmisen identiteettiä. Korkean rannikon ja merenkurkusaariston omaperäinen geologia ja maan kohoaminen ovat arvokas perintö menneisyydestämme, perintö, jonka keskellä elämme ja jonka välitämme tuleville sukupolville. On koko ihmiskunnan tehtävä kaikin voimin vaalia maailmanperintöä ja nauttia siitä, pitää huolta luonnon ihmeistä ja kunnioittaa niitä.